kun ei ole vielä räjäyttänyt yhtään kiveä, niin sit sitä niinku... Kyllä. Sit niinku ehkä... Se voi olla, että se on mun mielikuvituksessa kauheampi juttu kuin mitä se olisi. No riippuen kuinka paljon sitä serverilagia on. Sittenhän se voi tappaa, jos se on serverilagia paljon. Tiputteleeko se niitä? Mä en tiedä. Onko sulla täynnä? On. Hetkiä, ja mitä ihmeen kiviä? Mä ajattelin jotain... Mitä? Rantadunk. Mitä? Mä ajattelin jotain ihmeen kiviä tästä keräilyä. Kiviä? Mutta sitten tää niinku valitsi, että ei ota tämän kakan tästä vierestä. Joo, täysin loogista. Noni, mistä se juppia? Toi. Tässä on keskellä huonetta on tämmönen kivi ja tätä täytyisi vilkaista, että onks tää nyt? Joo, mutta mulla on tosiaan, joo, inventori on täynnä. Okei, no sitten voidaan lähteä takaisinpäin. Elikkä tässä on tota kiipeilysen. Okei, mä tipahdin nyt tänne luolaan tosi syvällä. No no. Jep. Onneksi tässä on kiipeily siellä lailla. Jep. Tää oli se, missä me käytiin aikaisemmin. Joo. En vaan katsonut eteen. Joo, siinä on reikä. Sitten pitäis pinkki flare etsiä. Varotaan näitä tippuvia. Eli se jo on mennyt se pinkki flare. Se on täällä. Mä löysin flaren, mutta... Se onkin... Oliko se jo sammunut? Se oli sammunut jo. Joo. Ouch. Mitä ouch? Mä otin just vahinkoa. Törmäsikö mä niin kovalla vauhdilla? Joo, ei kannata törmäillä tässä. Noniin, hoidas okay. Mut. Sulla on medikaalipyssy. Okei, okay. Mistä tää toimii? Onks sulla ladattu? Onks se ladattu? En mä tiedä. Odot. Okei, set those. Joku. Joo. Ei siis, se on point ja click, että... Vial empty. Okei, no on tää tyhjä. Oh, okay. Mitä nää 200 juttua tässä nyt on? Jaa. Mitä mä oon varannut? En mä tiedä. Mä tiputan sun eteen tän vialin. Sitten vasemmalle. Utusempaa heti. Joo, melkein näkee paremmin ilman tätä lamppua. Joo. No siellähän on lukupuoli. Siellä on tullut yö sillä aikaa. Täällä... Mä
missattiin auringonlasku tosiaan. Ja alus on vieläkin täällä. Se on tietysti positiivista. No muuten joutuisi 37 kilsaa tässä säässä kävelemään, että... Jep, ei mutta. Okei, pysyis kauempana, mä joudun siirtämään, että... Mä olin vaikka tonne... Ei kun niin aivan. Älä mie. Ja tää jostain syystä valuu tänne oikealle jatkuvasti. Joo. Sitten mennään ja paikka, missä voi myydä, on Commonsissa. Trade. Mikä nyt se olikaan taas. Se kauppakeskuksessa. Niin me voidaan pystytään lentämään tästä suoraan sinne ja myymään. Ja kyllä se uuden pappaken valot näkyy tänne asti. Mut siis tässähän pystyis patikoimaankin. Okei, viholliskontakti. Toinen katlassi. Haluatko sä, että ammutaan se? 10 kilometriä tähän suuntaan. Okei. Okay. Mikä toi on toi? Onks toi ohi? Joo, se on vaan. Tää on NPC taas. Hyvin menee. Taitaa olla liian kaukana. No nyt se tuli. Törmättiin maa. Oho! Kuoltiin. Näin voi käydä. Okei. Niin, siis tossa mikä mä näen suoraan edessä, niin siinä ei lue mitään. Joo, siinä on vaan niinku alaspäin nuoli periaatteessa. Niin. Joo, mutta katso, siinä on se... Okei. Aivan. Nyt Eduard kontakti. Ikarassi. Onko se luuttaamassa meidän juttuja? Varmaan. Oh no. Aamulla on vielä asen lepoalueella. Ai se pystyy ampumaan ja me ei pystytä ampumaan. Okei, me lennetään kauemmas, niin... Okei, nyt pystytään ampua. Se on kilometrin päästä. Osumia. Hyvä. Ei muuten enää se ole suojia. Onko meilläkään? Tää on vähän etäisyyttä.
ammu vaan. Se ei oo aina kuule niin helppoa. Karkuun. Okei, se on... Se on tuotu. Jes, mulla jäi vielä 500 vaan. Joo. Joo, ne on pakko ampua. Jes, se oli ihan hyvä voitto. Okei, elikkääs. Mitäs me nyt tehdään tolle? Kerätäänkö me sen jutut? Okei, sillä välttämättä on mitään, mutta me voitais meidän omat jutut kerätä. No totta. Tosiaan niinku... Boom. Okei, nyt mä näen meidät taas. Joo, 2.4. Saatiin joku tuhottua. Joo. Unknown. Tuossa on, okei, eli siinä on... Toi unknown on todennäköisesti niin, jos sä näet, niin se on jonkun meistä raato. Okei, nyt mä näen sen itseasiassa. Eli ne voi saattaa olla semmosessa paketissa ne niinku ne... meidän robot. Raato saattaa löytyä. Näin on kun laatikon ainakin. Joo. Okei. Sitten se kaikista mairittelevin homma, eli omien tavaroiden luuttaus. Joo, ei yhtään creepyä, se noin moi klooni. Joo. Mä löysin meidän raadot tästä vierekkäin. Mä voisin itse asiassa, jos mä saan sen, löydän sen mun... saisin sen mun... No. Tietysti me voitais käydä ostamassa vetosäleja.
jos sä viittit odotella tässä hetken aikaa. Täällä voi tulla vähän kylmä. Täällä on aika kylmä, mutta... Mä voin odotella tässä, mutta tota... Onks se varma, että mä kuolen tähän? Jees, no mä käyn nopeesti tuolla. Tehtiin kanssa kaivosorganisaatiossa tätä samaa. Jätettiin tyyppi istumaan kiven, arvokkaan kiven päälle. Joo, mä yritän olla kuolematta. Tällä medical jutulla näkee oman life expectancynsä. Ai jaa, paljon se kertoo. Mä en tiedä, minä yksikköön enää on, mutta... jos tässä on tunnit, minuutit ja sekunnit, niin tunti 39 ja 59. Toi on ihan hyvä. En tiedä, voidaan olla jotain muitakin yksikköjä. Tunti 39 minuuttia ja 59 sekuntia. Tuossa on tuo Expo Centeri kanssa tässä tämän linjan varrella, niin se on se, missä on näitä messuja. Eli marraskuussa on tämmönen näin niin kuin messut, missä on niin kuin avaruusaluksia näytteillä, ja siellä saa ilmatteeksi niin kuin vuorokaudeksi vuokrata niin näitä näytteillä olevia avaruusaluksia. Joo. Joo, mä vahingossa yritin mennä sinne, kun... Joo. Mä olin sillä lailla, että mä luulin, että se oli jo perillä siellä kommoisissa. Joo, ei. Kaksi kriikettiä, kiitos. Okei, nyt mä oon pihalla. Kymmenen kilsaa matkustelua junallakin tässä näin. Eli vetosäteillä ne ruumiit pitäisi raahata vaan tonne alukseen, niin sitten niitä voi rauhassa siellä niinku selviä. Joo. Kaksi vetosädettä ostettu. Joo. Joo, detachment. Okei. Joo. Elikkä oikee hiiren nappi. Mä en uskaltanut käyttää sitä, jos siinä onkin detachment. Mä ajattelin, irrottaako sen jalan tai jotain. Ei. Se näyttää mielenkiintoiselta, mutta saako sä leijutettua sitä? Häh? Hetkinen, miksi se... Siis... Eikö se nyt ole leijumassa tässä? Ei se ainakaan minusta näyttänyt. Miksi se tuu sieltä? Kyllä se näyttää mulle, mutta sit se palautuu tonne. Okei, okay, mä hoidan sen. Okei, okay, joo. Human size 1, 110 kiloa. Mitä no onhan sillä nyt varusteita. Joo. Ja reppu okay, täynnä. Okei, se on nyt täällä. Onks sini nyt tukevasti? Joo, mä oon täällä tykkitorissa. Katlassissa pitäisi olla vetosäde, mutta se ei ainakaan tässä versiossa vielä toimi. Sitten katsotaan, että miten me päästäis tonne. Tarvitaan tehdä lentoa, se on tuolla puolella planeettaa. Okei, 130 kilometriä kohteeseen. Mennään kolinalla alas. Okei, tää oli... Se on pinnalta. Joo, se on pinnalla tipahtanut se rahtialus. Voisi niitä olla avaruudessakin. Mutta joo, tää on nyt se, mitä ei pysty tekemään Starfieldissa. Eikä myöskään Elite Dangerousissa. Että lennetään manuaalisesti. Joo, eikö Starfield jo aika lailla niin kuin Skyrim ja Morrowind tyylinen, että mennään alueesta toiseen. Joo, eli siis se perustuu soluihin,
raskaalla kaivosaluksella tää olossa pitää vähän niinku sillain miettiä, jos miten tullaan alas. Tässä ei kuitenkaan näytä olevan niin kuin kiertoratan nopeuksia, että tavallaan. No ei. Kun menet planeetan luokse, niin sä olet vaan jonkun paikan yläpuolella. Käytännössä, tai siis on se simulaatiossa, mutta se on niin kuin vähän ehkä ulkona taas niin kuin tästä näin tarkoituksesta. Niin. Okei. Mä tutkani havaitsee kohteita. Taas meidän takana. Sini, joo, kerro mitä ne tekee. Mitä? Ne? Joo. En mä tiedä. Siellä on vaan joku tyyppi. Niitä on Alonso viis. Niitä on viis. Mä näen yhden. No on kaikki vihamielisiä. Tuolla, joo okei, nyt mä näen. Pitäis mun ampua niitä? No, mä sanoisin, että me lähdetään pois paikalla. Se tulee ohjuksi. Okei, pitääks niitä ampua? Otsi ohjuksia ampua. En oo kokeillu, mä otetaan osumaan. Meillä hajos muuten moottorit, että... Pakko laskeutua. Tuli vapaa. Meni yks tota noin niinku... siivekkeestä. Sitten lennetään pois. Pintaa hiihtoo. Tässä on joskus semmonen ohjausjuttu, mutta nyt ei oo. Mihin tässä pitäisi niinku ampua? Lukitse se kohde teillä. Teillä lukitsee se, mikä on sun edessä. Okei. Musta tuli lähimpänä. Sitten vähän rikki. Ajattelinkin vaan kertoo. Jep. Siellä on laivaston alus myöskin on toi harmaa. No valkoiset on laivasto. Kaksikin. Tuhasko ne noita? Varmaan. Okei. Okay. On siellä vielä ainakin kaksi. No, ne on vaan sen verran kaukana. Onko sulla aseet toiminnassa? Joo, mutta en mä oo ampunut noin kauas. Okei, Kendall Messner edessäpäin. Otetaan kohteeksi. Joo. Tuli vapaa 2 kilsaa. Tää on sillä lailla niitä, haista sitä kakka. Kiva. Ei mitään paineita, mutta... Tuo UE:n alus näyttää... Dropshipi näyttää vähän huonolta. Okei. Vähän suojaa, kiitos. Noin. Tullaan takaisin. Niilläkin on suojat kunnon... Päästääpä tappelee vasta. Okei. Tää ei ole hyvä merkki. Okei. Okay. Tätä toinen moottorilla on hieman hajalla. Että... Okei. Okay. Se on edessäpäin noin suoraan.
teki virheen. Se on tuhottu. Yeah. Joo. Et nää ainakaan näytä mitään punaista missään. Paitsi tossa aluksen kuvailussa. Joo. No, tää on vähän niinku paperilentokone, että tästä irtoilee noin siivet. Välillä. Tätä täytyy liimailla aina takaisin. Niin. Okei, okay, vähän huolestuttaa. Tota... Yksi tube sanois, it's extra parts. Joo, no siis täällä on rakennettu tää katlas niinku venäläinen taisteluhelikopteri. Kyllä se kestää. tuolla muuten piraatteja lisää. No niin, aika kiva. Chicago Ampani oli sitten. Okei. Se on ohjus tota noin niin alus, että... Aika kiva. Jos, mitäs no, jos me vaan yksinkertaisesti mennään maihin? Joo. Entä jos ne ampuu meitä? Ammuks mä niitä? Joo. Yes. Meikö tuhouduttiin?